Hyvää uutta vuotta Hölöpölö uutisista. Elämme tammikuun 3. päivää vuonna 2015. Ja sitten uutisiin. Mouhijärven lukio aiotaan lopettaa, vaikka Sastamalan kaupunginvaltuusto on tehnyt asiassa päätöksen, niin kuvioon astuvat lukion entiset ylioppilaat. He aikovat jatkaa toimintaa omin päin. Tehtävään on valittu toimikunta, jota johtaa Markku Salke-Salonen. Hänellä on vuosikymmenien kokemus koulun johtamisessa, muun muassa Tampereen Hervannassa. Joukkoja kokoaa tunnetulla taidolla everstiluutnantti Matti Soini. Liiketoiminnan johtajaksi tulee yrityskehittäjä Pekka Maunumäki. Muutamia kommentteja toimikunnan jäsenten suista. Salonen. Tämähän on helppoa Hervantaan verrattuna. Ja Soini kommentoi seuraavassa. Toimikunta on ihan tosissaan. Kaikki, joilta on kysytty, on luvannut lähteä mukaan. Lukio pitää säilyttää. Ja samalla voidaan sitten rakentaa se suojeluskuntatalokin uudestaan. Maunumäellä on selvä mielipide asiaan. Tästä voi tulla business. Nimeltä mainitsematon entinen koulun opettaja arvioi herrojen onnistumisen mahdollisuuksia hyviksi, sillä he eivät kouluaikanakaan noudattaneet mitään yhteisiä sääntöjä, ei mitään. Koulun entinen oppilas Timo Hanhilahti. Eduskuntaan menevä Timo Hanhilahti ei mahtunut toimikuntaan, koska hänen työmaat siirtyy keväällä Helsinkiin. Mouhijärveläis-sveitsiläinen arvostettu juustomestari ja yrittäjä Peter Dörig on tunnettu muun muassa herkullisista homejuustoista. Nyt Dörig suunnittelee aivan uudenlaista superhomejuustoa. Yhtä voimakasta hometta ei ole vielä löytynyt mistään. Tuote on tarkoitettu lahjoitettavaksi erityisryhmille, kuten anopeille, elyvirkamiehille, verotarkastajalle. Pirkanmaan ja Satakunnan maakunnat on päätetty yhdistää viime yönä tehdyllä valtioneuvoston päätöksellä. Uuden maakunnan keskukselle etsitään sopivaa paikkaa Tervamäen Vesunin alueelta. Neuvotteluja alueen maanomistajien kanssa on jo käyty. Hankkeen puuhamies Esko Raskila on tyytyväinen saavutettuun tulokseen. Hän on jo aiemmin pitänyt tärkeänä yhdistää pirkanmaalaiset satakuntalaiset ihmiset. Joo. Häijäästä on tulossa Sastamalan kaupungin toinen kasvukeskus. Se on tiedossa. Mutta uutinen on se, että Pukaraan lähelle Hämeenkyrön rajaa suunnitellaan laajamittaista 500 talon omakotitaloaluetta. Miksi Pukaraan? Kylä on oikea autourheilun mekka. Peltoendurance-tapahtumat ovat vielä tuoreessa muistissa. Kylään muuttavat haluavat varmistua siitä, että saavat liikkua omalla autolla. Sastamalan kaupunki on sitoutunut kaavaa vahvistettaessa siihen, että Pukaraan ei tule jatkossakaan minkäänlaista linja-autoyhteyttä. Koskaan minkäänlaista. Ja se on varmaa. Ja eduskuntaan menossa oleva Timo Hanhilahti on kotoisin Mouhijärveltä, Pikkuhyynilästä. Tämä tulee harvoin esille, sillä isä varoitteli aikanaan Pikku-Timoa, ettei leuhkisi kotikylillään. Koulu meni kohtalaisesti, eikä Timo ollut koskaan jälki-istunnossa. Mutta koulukaveri Hannu Pohjanen muistelee. No niin, siitä lähtee muisteleen pyysivät. Sitä Hanhilahteen sanoo niin mukavaksi mieheksi sitä. En mä en osaa sanoa kouluaikana kumminkin yhteiskoulussakin, niin ei se sen kummempi ollut kuin muukkaan. Kyllä se siellä tupakkipaikalla oli niin kuin muukkin nutipäät. Opettaja, se kyllä osasi nuoleskella ja mielistellä. Lellipoika. No, suuruuden hullulla paremmin on sitä pitänyt. Muistan, kun käytiin nurkalla vettä heittämässä ennen, se alkoi saada kaikki napit ihan suotta. Aloitteellinen se kyllä oli jo pikkupoikanakin.
silloin kun mä vielä rimmasin mopoon, niin se rupesi puhastelemaan muistaakseni kansalaisaloitetta teema äidin palkkaa kaikille, sukupuoleen katsomatta. Semmoinen se on ollut töitä. Se ei kyllä ole kauheasti varmaan puuhastellut, että mennyt paremmin viheltelemällä eteen ja valitettavasti vähän vissiin ylöskin päin. Muistelee nimimerkki entinen paras kaveri. Tässä kaikki tällä kertaa. Näkemiin. Näkemiin.